Sitten otetaan video numero 2, eli tää olisi tämmönen hiukan uudempi kompensointikeskus. Täältä löytyy kans 4 porrasta ja kondensaattoreita on vähän enemmän, mutta siellä on yhdessä portaassa useampi kondensaattori mukana. Ja täällä on säätimenä tämmönen NC12 Nokia Capacitorsin säädin. Siitä nähdään nyt heti alkuun, että meillä on portaat 1 ja 2 päällä ja kosinifio tasan 1, mutta kuitenkin ollaan induktiivisella puolella, kun siinä näkyy kela. Täältä päästään katsomaan hälytyksiä. Hälytyslista ei ole yhtään aktiivista. Tuolta näkyy hälytyslogia. Ja siellä on ollut alijännite- ja kondensaattorivika-hälytyksiä aikaisemmin. Ja pystyy täältä kyllä nollaamaankin, jos haluaa. Tästä se ei logia nollaa, mutta sen saa tuolta parametreista nollattua. Tänne kun mennään mittausten puolelle, niin täällä näkyy jännite, THD-arvo jännitteestä ja sitten näkyy kilowarit tuolta kanssa. Katsotaan alaspäin. Siinä olisi lisää jännitteestä. Ja siinä on nähdään, että siellä on hiukan 3, 5, 7 yliaaltoa. 11, 13, 15 käy välillä. Kokonais THDU 1.6. Virrassa taas siellä on 3 ja 5 yliaaltoa enemmän, kokonais THD on 6,5, eli huomattavasti korkeampi, mutta se ei sinänsä merkannut meille mitään kriittistä. Ja virrat näkyy tuossa. Pätövirtaa 76 ampeeria ja loisvirtaa on tällä hetkellä 1.6 ampeeria. Mitä otetaan verkosta päin. Ja sama homma tehoina. 45 kilowattia, 0 kilovaria. Näennäisteho on käytännössä sama kuin pätötehokin. Ja lämpötilat. Keskuksen sisällä on 26 astetta ja puhallin pyörii. Täällä löytyy portaiden käyttö. 1- ja 2-porras on ollut aika aktiivisesti käytössä. 3 jonkun verran vähemmän ja katsotaan, 4 on sitten vielä hiukan vähemmän. Ja siinä olikin kaikki mittausvalikon asiat. Sitten jos me mennään tuonne parametrointipuolelle, niin täältä löytyy tämmöisiä erilaisia asetusvalikkoja. Käyttöönotto, automaattiasetukset, käsiasetukset, mittaukset, parametrit. Ja sitten löytyy vielä hälytykset valikko. Ja ylläpitovalikko. Ja suurin osa valikoista on salasana suojattuja, että sinne ei normaali käyttäjä pääse tekemään muutoksia. Me voidaan nyt kuitenkin vilkaista, mitä tuolta salasanan takaa löytyy. Eli täällä parametreissa niin täällä on millainen säätösovellus meillä on käytössä. Näihin löytyy tarkemmat kuvaukset sit sieltä laitemanuaalista. Muuntaja, muuntosuhde, mittausjännite, eli mitataanko se vaiheiden välillä vai vaiheen ja nollan välillä. Virtamuuntaja,
mihin vaiheeseen se on kytketty, mistä vaiheesta jännite on otettu ja miten päin virtamuuntaja on kytketty. Tavoitekosinifii, havahtumisrajat, eli missä kohtaa, kuinka isolla induktiivisella kuormalla se lähtee toimimaan. Ja täältä pystyy käynnistämään sen automaattisen haun. Jälleenkytkentäviive, eli silloin kun porras on otettu pois päältä, niin kuinka kauan se odottaa ennen kuin se kytkee sen uudelleen päälle. Jotta siellä kerkee varaukset tasottumaan pois. Porrastustapa, käytetäänkö portaita järjestyksessä vai optimaalisessa järjestyksessä tarpeen mukaan. Ja portaiden määrä ja portaiden koot löytyy täältä ja sitten jokainen porras on kytketty automaattikäytölle. Ja täältä löytyy sitten automaattiset tarkastukset ja käsiajo portaille. Ja tarvittaessa, jos haluaisi väylän kautta lukea tietoja, niin täältä onnistuu sellainenkin. Tätä en ole itse ikinä käyttänyt, mutta toisaalta olisi ihan mielenkiintoinen kokeilla tätäkin. Ja lopuksi suomen kielen valinta. Ja tässä tärkeimmät asetukset ja asiat tästä uudemmasta säätimestä.